Tervetuloa tänne meidän Miss ei Europe-keskusteluun. Tämä on se hyvä työnimi, mitä meillä on täällä. Minun nimi on Miguel López. Varmaan tiedätte monet, että mä olen SKP Jyväskylän piirin puheenjohtaja. Tervetuloa tämä, mutta tämä tilaisuus kuitenkin on ennen kaikkea se on tiedonantaja, festivaalin tilaisuus järjestämään, ja tiedonantajan kanssa on Demokraattinen sivistysliitto, ja hyvin tärkeä tässä, kun meillä on maitemolla, on Euroopan vasemmisto. Ja kuten varmaan tiedätte, tämä European Left, Euroopan vasemmisto, se on puolue, missä on yli 30 eri vasemmiston puolue, eurooppalainen puolue. Eli tämä on myös hyvä tiedätte. Tässä meillä on semmoinen erittäin hieno pöytä, ainakin kolme hienoa, yksi vähän niin kuin hieno. Tarkoitan sun JP, sori vähän, tämä on niin kuin se raaka totuus. Elikkä siitä. Elikkä meillä vähän tässä vähän täällä järjestyksessä, meillä on täällä Maite Molla. Maite Molla on... Maite Molla on Euroopan vasemmisto varapuheenjohtaja ja kuitenkin semmoinen erittäin vahva, hyvin tunnettu feministi, espanjalainen vahva kumminkaan. Ja erittäin semmoinen, että jos joku haluaa tietää enemmän, googlakaa vaikka Maite Molla tai YouTube ja huomata, mistä olemme puhumassa. Tervetuloa, bienvenida Maite. Sitten tässä meillä on Tarja Tapio, moi, Torniosta, eli sieltäkin. Mä ihan pitikin sanoa, mitä mä ajattelin, no mä sanoin, että sieltäkin ihmisiä lähtee pois, ei vaan tule sinne. Hyvä tietää, tervetuloa sitten Torniosta tänne meille. Vasemmistoliitto. Niin, joo, just niin, kyllä tässä se on. Vasemmistoliitto ja Lapin piirin varapuheenjohtaja. Kyllä, ja muista, että sä oot myös kertomalla tämän akateemisessa maailmassa, minä ainakin, sä oot tohtori. Kyllä, sosiologia. Ja Valtikan jäsen, vasemmistonaisten hallituksen jäsen. No. Siitä kuulisin. Tervetuloa. Ja tässä tietysti meillä on J.P. Väisänen ja J.P. on SKP:n puolen puheenjohtaja. Tervetuloa. Mutta tämä tilaisuus, tämä niin sanon, tämä kaveri ei tarvita, mutta yksi henkilö, joka tarvitaan hyvin paljon täällä, olisi täällä keskellä, hän on Merja. Sippula. Ja Merja toimii, meidän on minun hyvä ystävä, kollega ja ennen kaikki täällä meidän tulki. Kiitos Merja tavalla. Olkaa hyvä, oletan, että jos en muista väärin, niin JP meinais, aloita, et meina, okei, sitten se on täällä. No niin, ladies first, wow. Tämä kuulosti jo aika huono, kun aloitan tuolla tyylillä. Siis ladies first, voi olla pikkuisen sovinisti. Eikö niin? Ja vaan tiesit. Chauvinista ja understandia. Ole hyvä. Kiitoksia ja tervetuloa toverit. Olen tosi iloinen, kun sain kutsun tänne. Omassa tässä lyhyessä alustuksessa pysyttelin tietenkin omalla vahvuusalueella, mikä on sosiaaligerontologia, joka on sosiologian pohjautuva näkökulma ikääntymiseen. Ja miksi tämä on niin kuin naisen näkökulmasta merkittävää on se, että gappi miesten ja naisten elinjään välillä on edelleen aika korkea Pohjois-Euroopassa. Suomessa se on ollut 7 vuotta, Euroopassa suurin piirtein 5-6 vuotta, joka tarkoittaa se, että lukumääräisesti ikääntyvien naisten määrä kasvaa, mutta lukumääräisesti myös yksin elävien naisten määrä kasvaa. Ja nykyisen politiikan ja politikointien kautta myös hoivavastuut on siirtymässä takaisin naisille myös täällä Pohjois-Euroopassa, missä on vahvojen hyvinvointivaltioiden maita ja yhteiskuntia, niin siellä ollaan nykyisellä politiikalla siirtämässä hoivavastuuta takaisin naisille. Mulla on 3 teemaa, ikääntymisen ja Eurooppaan näkökulmia niin kuin herättämään keskustelua teidän kanssa ja aion, että sä niin kuin lyhyesti käydä läpi. Eli mitä tapahtui silloin, kun tuli iso rahoituskriisi Euroopassa, pörssikupla paukahti, niin valtiot alkoivat yhä enemmän kiinnittää huomiota valtion talouksien velkaantumiseen. Ja lähdettiin yhä enemmän hakemaan myös niin kuin syyllisiä siihen, että miksi valtiot velkaantuu ja miksi julkinen sektori on ylisuuri.
Ja sieltä löytyi sitten aika yhteneväisesti yksi väestöryhmä, joka oli ikääntyneet. Ja alettiin puhumaan ikääntyneistä uhkana, threat, että ikään kuin väestön ikääntyminen on tämmöinen yhteiskunnallinen, mutta myös kansantaloudellinen uhka. Pohjois-Euroopassa käytetään aika laajastikin, tai käytettiin sanaa silver tsunami, eli hopea tsunami, joka on nimenomaan tarkoittaa ikääntyvää väestöä, joka tsunamin tavoin hukuttaa nämä kansantaloudet. Tällä tavalla lähdettiin syyllistämään yksi meidän väestön osa, ja alettiin tekemään heistä tai käsittelemään ikääntymiseen liittyviä kysymyksiä lähes pelkästään tästä vastuun ja taakan kantojen näkökulmasta. Samaan aikaan siftattiin vastuu omista palvelun ja hyvinvoinnin ja hoivan, hoidon ja palvelujen tarpeesta yksilöille. Eli kun elät hyvää, onnistunutta elämää, tarvitset vähemmän hoivaa ja palveluja, olet sitä pienempi rasite olet meidän yhteiskunnalle ja kansantaloudelle. Ja tämähän on aivan käsittämättömän syyllistävää, käsittämättömän julmaa, käsittämättömän epäoikeudenmukaista, koska ikääntymistä ei voi koskaan käsitellä ilman käsitettä luokka. Koska me synnytään erilaisiin olosuhteisiin, erilaisten taloudellisten, poliittisten, kulttuuristen ja sosiaalisten resurssien alueelle. Me ollaan ihan eri lähtökohdassa muotouttamaan omaa elämänkaarta erilaisten valintojen kautta. Toisilla on paremmat mahdollisuudet muotouttaa omaa elämänkaartaan tai elämänkulkua koulutukseen, työelämään, omaisuuteen liittyvillä vaihtoehdoilla ja niitä toteuttamalla. Toisilla on vähemmän resursseja, sosiaalisia, poliittisia, kulttuurisia ja taloudellisia. Sen takia voidaan puhua, ottaa käyttöön tämmöinen hyvä 70-80-luvun termi kuin kasautuva eriarvoisuus. Eli siellä, missä on vähän, niin sinne myös huono-osaisuus kasautuu. Jos olet vähävarainen, synnyt sinne vähävaraiseen perheeseen, vähävaraiseen sukuun, sulla on etninen tausta ja olet nainen. Kaikki nämä tavallaan kasauttaa ja johtaa yhä syvempään huono-osaisuuteen. Tälle keskustelulle löydettiin niin vaihtoehto 90-luvulla, tämmöinen niin agency, toimijuus. Eli kaikki ikään kuin tekemällä hyviä valintoja, ottamalla itseämme niskasta kiinni, voidaan vaikuttaa omaan ikääntymiseemme ja siihen, että se ikääntyminen on niin kuin onnistunusta, successful aging. Ja sillä tavalla ohitettiin kysymys siitä, että meillä on myös riippuvaisia ja ikääntyminen näyttäytyy myös riippuvaisuutena silloin, kun puhutaan niin kuin vähävaraisista ikääntyneistä. Sitten päästään aika hyvin tuohon toiseen teemaan, eli se tavallaan tämä ikääntyminen, että se täytyisi aina olla sidottuna tähän sosioekonomiseen asemaan, eli luokkaan. Mutta siihen myös, että miten sitä kautta ikääntymisen tarkastelu ja hyvinvointi on myös kaupallistunut. Tuotetaan paljon markkinoiden avulla normeja siihen, miltä näyttäytyy hyvä ja onnellinen ikääntyminen. Ja unohdetaan, tavallaan ohitetaan edelleen se kysymys, että on vain tietty porukka, joka pystyy muovaamaan omaa ikääntymistään ja omaa identiteettiä uudelleen kolmannessa iässä kuluttamisen kautta. Ja tämä kolmas ikähän tarkoittaa sitä, se on 80-luvulla tullut keskusteluun, ja se on ikä, kun siirrytään pois työelämästä, lapset on jo kasvaneet aikuisiksi ja jää tavallaan uusi aika, jolloin voidaan identifioida itsemme uudelleen elämäntyylien kautta. Ja näitä elämäntyyliä toteutetaan sitten kulutustottumusten kautta. Esimerkiksi matkustelemalla, ostamalla hyvinvointiin, kauneuteen liittyviä tuotteita, aloittamalla uusi harrastus. Mutta jos olet vähävarainen, riippuvainen palveluista, huonovointinen, huonokuntoinen, köyhä, millä tavalla sinä identifioit itsesi uudelleen kolmannessa iässä? Ihan tarpeeksi. Ja se, mistä olen lisäksi erittäin raivoissaan, on se, että tämä keskustelu riippuvuudesta on unohdettu ihan kokonaan. Ja ollaan lähdetty käsittelemään ikäihmisiä silloin, kun he tulevat hoidon ja hoivan tarpeeseen. Aletaan puhumaan niistä asiakkaina. Asiakkuus on se, niin kuin se käsite. Tai consumerism, ikään kuin ihmiset olisivat kuluttajia siinäkin vaiheessa, kun ovat riippuvaisia ulkopuolisesta avusta. Unohdetaan kokonaan se, että
Tai ei käsitellä kysymystä niin kuin sillä tavalla, että eikö asiakkuus ole sitä, että sulla on tietty joukko asioita, jotka sinä voit valita. Ja ehkä käyttää jotakin vaihdannan välin, että esimerkiksi rahaa saavuttaakseni sen. Se on minun käsittääkseni asiakkuutta. Mutta se, että jos ollaan sen arjen jatkuvuuden ylläpitämiseksi riippuvaisia kokonaan ulkopuolisesta avusta terveyden ja toimintakyvyn kautta, voiko silloin olla asiakas, voiko silloin olla kuluttaja, eikö silloin ole ihminen, joka on riippuvainen, dependent? Meillä on nyt tämä informaalinen hoiva, joka on minusta niin kuin arvona tosi hieno asia. Informaalinen hoiva tarkoittaa sitä, että kun tulemme avusta riippuvaiseksi jokapäiväisessä elämässä, joka päivä, se apu tulee lähipiiriltä, sukulaisilta, lapsilta, läheisiltä, naapureilta. Se on hieno asia olemassa. Ja nyt sitä Suomessa käytetään ja Pohjois-Euroopassakin sillä tavalla, että tavallaan laitetaan sitä hoivavastuuta, siirretään sitä yhä enemmän sinne informaaliselle puolelle ja nimenomaan naisille. Ja tällähän hetkellä jo Euroopan omaishoitajista suurin osa on naisia ja suurin osa heistä on koulutettuja naisia. Ja tällä tavalla, kun me vietetään ne naiset yhä enemmän siellä kotona jatkamassa sitä hoivatyötä lastensaannin jälkeen omien omaistensa hoitamisessa sillä tavalla, että se ei ole vapaaehtoinen valinta, vaan riippuu yhteiskunnan rakenteista, niin samalla myös vietetään ne naiset pois osallistumasta muuten yhteiskunnalliseen elämään. Rakennetaan tämmöistä niin kuin eksklusiivista yhteiskuntaa, jossa nainen jää jälleen sinne kotiin. Meillä Suomessa on nyt hallitus sitä mieltä, että he nyt satsaa siihen vanhusten hoitoon ja vanhusten huoltoon laittamalla lisäresursseja omaishoitoon. Ensinnäkin ne resurssit on tosi pieniä ja toiseksi se on vain yksi tämmöinen ohjelma, jolla vaan vahvistetaan tätä trendiä, että saadaan hoivavastuu sinne informaaliselle puolelle ja sinne niille naisille. Ja se palauttaa naisen roolia takaisin sen traditionaaliseen rooliin, niin kuin traditionaalisesta roolista hoivaajana ja hoitajana. Ja vielä sitten, mitä nyt on vielä yksi asia, mikä tässä on, eli näitä työsopimusneuvottelut, työehdosta sopiminen, koko tämä prosessi on Suomessa, nyt tällä hetkellä puhun Suomesta, on heikentynyt ja sitä heikennetään, joka nimenomaan koskee sitä, että työsuhteet yhä enemmän silputtuvat, esimerkiksi lasten kanssa kotiin jääminen on yhä vaikeampaa, ja tämä aiheuttaa sen, että se silputtaa nimenomaan niin kuin naisten työsuhteita, heikentää nimenomaan naisten palkansaaja-asemaa työmarkkinoilla, aiheuttaa nimenomaan sitä, että ne on nimenomaan naisia, jotka ovat vanhoja, vähävaraisia, pienten eläkkeiden varassa olevia, ja tämä niin kuin nimenomaan kurjistaa ja kasauttaa sitä eriarvoisuutta. Nämä on kaikki rakenteellisia, poliittisilla arvovalinnoilla tehtyjä kehityskulkuja. Kiitos. Kiitos. Täytyy sanoa, että kyllä suomalaisinkin osaa puhua aika nopeasti ja reipästi. Kyllä, tietää. Kukaan sanoo, että suomalaiset ovat hitaita.